Lappi. Tuo pohjoinen paratiisi. Paikka, jossa voit nähdä mitä ihmeellisimpiä asioita. Onks kaikki ihan kunnossa vai? Totta kai on! Okei. Me voidaan toteuttaa se, mitä me ollaan aina haluttu. Mitäs me ollaan aina haluttu? Me ollaan aina haluttu viettää joulu ihan kaksistaan Suomen Lapissa. Entäs lapset? Yllätys! Ne saa viettää ihan omat joulunsa. Tässä on muuten Victoria. Jussis mama. Mama. Victoria on ihan suomalainen. Victorian isä on Mauno Mäkinen. Ai. Yes. Tajuatteko te ollenkaan, minkälaiseen kultasuoneen Jussi on iskenyt? Minkälaisen määrän rahaa se on perimässä? Nyt tehdään vaan niin kuin Victoria haluaa. Makso mitä makso. Musta on tosi mielenkiintoista tutustua sun perheeseesi. Siis varastat sä muija Junnu autosta bensaa? Mä haluan ehdottomasti nähdä lisää. Terve vaan terve.